Morjesta pöyttä, ja nyt olisit taas luvassa juomatesti. Tällä kertaa ei ole viskiä, vaan tämmöstä Barra Oakbau Dark Rum, elikkä tummaa rommia. Ja tämä on Lignell et Piispasen tuote. Tuolla ei ole kovin kummosta tekstiä tuolla takana. Joo, ja 37,5%. Vaihteeksi ottaa muutakin kuin niitä viskejä. Jotakin semmoista puutynnyriaromia tulloo. Hieman makeutta. Ja hedelmää. Ei nyt mitenkään erikoinen maku. 20 tuo pullo. Tää halpis kastia. Ja halpiksen makusta. Mutta eiköhän tuo rommikolassa toimi oikein mainiosti. Joo, eli pikkusen tulee semmoista makeutta esille ja hedelmää ja puuta ja alkoholista lämmittävyyttä. Siinäpä se aika lailla on. Ei ole mikään huippu, mutta tämän hintaiselta ei sitä voi odottaakaan. Annetaan 6/10 tälle rommille. Joo.